Kaarisakset, kaarileikkuri tai levyleikkuri on tarkoitettu ohuiden metallilevyjen leikkaamiseen. Käytä suojalaseja, suojakäsineitä, suojavaatetusta sekä turvakenkiä. Siivoa leikkurin päällä ja ympärillä olevat roskat ja työkalut pois. Laitteen ympärillä on oltava riittävästi tilaa, jotta työskentely olisi helppoa ja turvallista. Leikkurin leikkauskapasiteetti on merkattu millimetreissä laitteen etuosaan. Älä leikkaa materiaaleja, jotka ovat tätä paksumpia. Vasteiden avulla levy pysyy suorassa haluamallasi paikalla. Toinen vaste on kiinteästi leikkurin reunassa ja toinen liikkuu kampea pyörittämällä. Avaa liikkuvan vasteen lukitus kääntämällä rivusta vastapäivään. Pyöritä kammesta, jolloin vaste liikkuu haluttuun suuntaan. Mittaa leikattavan palan leveys leikkurin alaterästä liikkuvan vasteen reunaan. Lukitse vaste kääntämällä vipua myötäpäivään. Aseta peltilevy suoraan vasteiden reunoihin kiinni. Levyn lukitsijalla levy pysyy paikallaan. Paina lukitsijan vipu alas, kun levy on oikeassa kohtaa. Nosta leikkurin terä ylös ja leikkaa voimalla. Jos leikattava levy on niin kapea, että lukitsija ei ylety siihen, käytä toista levyä apuna. Siivoa lopuksi työpiste roskista sekä työkaluista. Jotta työskentely olisi turvallista, älä mene laitteen suoja-alueelle, kun joku käyttää sitä. Varmista, ettei leikatessa ole ylimääräisiä esineitä terän alla. Älä koske terään käytön aikana ja varmista, että kätesi ei ole leikatessa terän alla.